Rundi Helsinki. Tour de Helsingin ja Velotor Helsingin perillinen syksyn kuntoajoklassikko Velodromilta Velodrome. Hieno päivä elokuun lopussa. Aika tuulista, mutta lämmintä ja kuivaa. Viimeksi, eli vuonna 2022 ajoin lyhyen rundin, eli 105 kilometriä vapaavauhtisena. Tänään on vuorossa 160 kilometriä, mutta vetäjien vakionopeusporukassa. Esko tässä, moikka! Menin kuvaamaan tämän lähdön, ja enpä sitten siinä ehtinytkään letkaan mukaan, kun onneksi hoksasin, että pitää käydä vielä koukkaamassa tämän lähtöviivan yli, jotta oma suoritus rekisteröityy. Että voi tuntua pitkältä odotella omaa ajovuoroa Mäkeläkadun risteyksessä. En ehti letkaa. Tämä on samalla New Bike Day-video. Mä ostin pari päivää sitten tämän Giant TCR:n, enkä ole ehtinyt sitä sen säätöä testata. Vähän satulaa nostin ja ihan hyvin säädöt toimi tällä lenkillä. Taka-ajo piti tehdä vähän reippaammin. Tuosta Mäkelänkadun risteyksen pysähdyksestä huolimatta tämä rypistys tuotti ensimmäisen komini moneen vuoteen. Yes. Tässä mennään jo Velskolassa Espoossa ja kyllä on kaunista. Kumpuileva maasto ja metsät ja järvet, aivan upeaa ajettavaa. Meillä oli tässä porukassa IK32 veturit, jotka teki tosi hyvää työtä. Ja varsinkin jälkimmäisen puoliskon vastatuuliosuudella saattoi arvostaa kyllä sitä, että oli vapaus itse nauttia paikasta aurinkokannalla. Nyt aletaan olla jo melkein loppusuoralla. Tullaan Myyrakseen ja Nikinmäkeen eli Kuninkaantien pätkälle, kun 20 jäljellä. Ja sitten, näin kaunis on Helsinki. Tässä jo viimeiset kurvaukset Olympiakylässä. Tähän rakennettiin vuonna 52 olympialaisia varten. Ja lopulta Olympiavelodromi, joka muuten rakennettiin jo vuodelle 1940, jolloin Helsingin olympialaisten oli alun perin määrä järjestyä, mutta sotahan siinä se riehui juuri tuolloin. Maali. Porukassa oli ollut pientä kolhimista jo aiemmin tuolla reitillä, niin oletin, että kuskien vesyessä riskit kasvaa. Ja Vantaan Itä-Hakkilassa päätin skipata tuon viimeisen taukopysähdyksen ja meitä jatkoi 4 ajajaa muun ryhmän edellä. Pääsin tänne maaliin, vaikka hiukan hämärää oli päässä ja kropan oikea puoli oli kuin halko. Se johtui siitä, että meidän pikkuryhmässä tässä käännös pihlajistoon jäi yhdeltä kuskilta sisäkurin puolella huomaamatta ja mä olin tuossa ulkokurvissa. Ja kun siinä sitten oli lisäksi alamäki, tuli aika kovavauhtinen törmäys. Ymmärtääkseni hän pysyi pystyssä, mutta minä en. Onneksi oli kypärä. Se on pääasia. Onneksi tuo pyörä näyttää olevan kunnossa. Kaipa sekin on pääasia. Kovaa ajoa. Moikka!